Kiitos puheenjohtaja. Tuossa edellinen puhe kyllä oli puoliksi sitä, mitä aion itse sanoa, mutta ajattelen tätä asiaa myös sieltä hyvinvointilautakunnan näkökulmasta. Ja minusta on ollut hirveän tärkeää, että siellä on nyt kuultu kuukausittain niitä ikäihmisten vanhusneuvoston kuulumisia ja niitä on käyty oikeasti läpi siellä niitä asioita, että mitä siellä on noussut heitä, koska muutenhan myös saada sitä tietoa ja sitä varten on näitä osallistamisen ryhmiä tehty. Ja minä näkisin, että tämä on ihan yhtä tärkeä asiakirja kuin mitä aikaisemmin tämä lapsivaikutusten arviointiin liittyvät asiakirjat, että meidän kuitenkin kunnassa asuu jo se aika monta prosenttia, en muista ulkoa, mutta täällähän tämä väestödiagrammi kertoo karua kieltä niin kuin koko maassa, että jokainen ikääntyy ja me ei voida sille valitettavasti mitään, ei voi jäädä siihen teini-ikään vaikka kuinka haluttaisiin. Niin nämä on niin kuin hirveän keskeisiä asioita, että mitä Tuulakin tuossa totesi, että otetaan päätöksenteossa huomioon, niin esimerkiksi niistä äänestyspaikoistahan ne on antanut tosi paljon palautetta ja ihmiset päässyt sitten semmoisen paikkaan, mihin pääsee. Että se on hirveän keskiössä se, että me oikeasti kuullaan ja ymmärretään, mitä ne ihmiset sanoo, koska sitä varten me täällä olla, että voidaan sitten muuttaa niitä toimintatapoja, miksi ollaan jotakin päätetty tehdä. Mutta muuten tämä asiakirja myös, niin kuin Riittakin tuossa totesi, niin liittyy moneen asiakirjaan ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen koskee kuntaa maakunnan kanssa yhteistyössä, että hirveän keskiössä on tämä, että me saadaan niin poikkileikattu näitä asioita, mihin nämä kaikki liittyy. Että ei ole pelkästään niin kuin yhdestä asiasta, että onko joku kirjasto saavutettava, vaan onko se sitten se terveyskeskus saavutettava tai joku muu. Ja niin kuin Tuulakin tuossa totesi, niin toivon, että jokainen sitten muistaa näissäkin yhteyksissä, että mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa meille päätöksenteossa.